toi aamu vähän tolleen ankea, mut siis, no ei, niin no. Joo, kyllä mä tos heräsin tolle aika ripeästi kuitenkin ja aina siinäkö mun ei vittu, kuka vittu nyt tämänkin saatana meni kuvaamaan, ei helvetti, mä oon kyllä lihonnut, voi ju. Onks mun kyrpä oikeesti noin iso? Ei, joo, tässä oli vähän ankeampi meno, et kyllä mun välillä on ongelmia saada toi, et kyllähän sitä nyt tietää, et aattona aina vähän otin. Ei vittu, onks mä oikeesti noin tyhmän, ei. Joo, no kossuu naamaa, vaan kyllä se siitä lähtee, et vähän värisyttää, ei. Kuka vittu tälleen? Ei saatana nyt poikki. Jaksaa sit niinku koko aaton vedellä tuolkin, ei. No joo, käytiin taas kuusella tässä ja ei, no pitää sitä paskallakin käydä, et nyt jaksaa. Et vittu, jos siinä keikalla tulee paskahätä, niin onhan se vähän kuri. Niin, no sit luettiin näitä laajalistoja ja niin no, olihan siellä ihan fiksuikin ideot, mut ei helvetti, ei noita kyllä selvinpäin jaksa lukea, ei saatana. Pakko oli ottaa vähän lisää viinaa sit naamaria. Niin no, hyvältähän se maistuu. Niin no, kyllähän sitä raitista ilmaakin on pakko välillä ottaa, etteihän sitä niinku koko vuodenhän mä oon niinku sisätiloissa kuitenkin, et ainut päivä kun lähdetään sit vähän pihalle, että oi, niin no, Anna, naisten lehdet on mun lempijuttu, että niistä mä löydän niinku mun arkeen sen niinku kipinä. No niin, no kyllä nyt aamupalan kerran pitää vähän kahvia ottaa, et väliin se kahvikin jää sit keittämät, niin pitää ottaa jotain muita semmosia valmisteita, että niin no, hyvähän tää, niin kahvikin, joo. No niin, ei sit sen enempää. Joo, no tässä mä nyt sit lähden töihin ja onhan tää aatoaatto aina vähän semmonen ruuhkainen, että eihän mä kävelle pääse mihinkään. Niin, mut vittu sit kun ei auto meinaa starttaa, niin on siinä pakko ottaa sit vähän korjaussarjaa, kun meinas krapula iskee tässä vaiheessa. Ei jumalauta oikeesti. No kyllähän mä nyt melkein tiellä pysyn, mut tästä tää nyt tuunipäivä lähtee käyntiin ja tästä on hyvä vetää eteenpäin. Et hyvää joulua vaan vittu kaikki.